Oletko kiinnostunut liikunta-alasta, mutta et tiedä, miten päästä alalle töihin? Työkokeilu voi olla juuri se mahdollisuus, jota etsit. Tässä TE-live-lähetyksessä otetaan selvää, kenelle työkokeilu soveltuu ja mitä mahdollisuuksia Lykke siihen tarjoaa. Kuntosalin päivittäisiä tehtäviä on esimerkiksi tietysti asiakaspalvelu isossa roolissa, siistimistehtävät, kaiken näköistä pientä järjestelyä. Kuntosalilla tulee yllättävän paljon kaikenlaisia tilanteita. Asiakkaita tulee paikan päälle, on asiakaspalveluvuoroja, sitten palvellaan asiakkaita näiden vuorojen ulkopuolellakin. Tehdään ohjaajien kanssa, muiden työntekijöiden kanssa paljon aikataulusuunnitelmia ja vaikka mitä. Miksi teille kannattaa hakea työkokeilu? Meillä on kyllä hauskaa töissä. Ikinä ei ole ollut vielä tylsää. Niin, ja meillä on tosi monipuolisia työtehtäviä, että saa tehdä monenlaista, että ei tarvi istua pelkästään tietokoneella, vaan saa touhuta ja tehdä. Niin, ja asiakkaat tulee viettää meille vapaa-aikaa, niin ne on pääsääntöisesti kyllä tosi hyvällä tuulella aina siellä. Ja jos ei ole tullessa, niin ainakin lähtisi. Niin, kyllä, just näin.